Moikka ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään täällä on Eemeli myös mukana. Me lähdetään nyt reenaamaan kuvan autossa tämän intron, niin saattaa hiukan heilua, kun tää yksi ajaa ihan helvetin kovaa. Lähdetään reenaamaan, ajattelin kuvata rinta-olkapäätreenin tänään. Kaikille toimii eri jutut, niin sen takia mä en mitään tarkempia yksityiskohtia kerro, mutta te kyllä näette varmaan siitä videosta, että mikä on homman idea. Ja olkapäät on mun lempi lihasryhmä reenata, ehdottomasti. Mikä on Eemelin lempilihasryhmä? Kyllä se on olkapää. Tai nykyään se on jossain syystä ollut jalat. Mutta olkapää. Crazy. Mulla on tällä hetkellä olkapäät sen takia, koska no body fitness, niin olkapäät pitää olla isot. Ja mä rakastan isoja olkapäitä. Vaikka mulla ei vielä ole semmosia. Mulla on niin pienet jalat, että mun on pakko tykkää niitä treenaamisesta. Nyt aletaan juomaan jo tässä kohtaa reenijuomaan. Täällä on hiilaria, aminohappoja, suolaa. Siinä on jo 12. Mennäänkö? Sä painaa. Tuoraks. Tervetuloksi.
oli ihan hyvä treeni ja nyt me syödään ja sitten vähän rentoudutaan loppuilta ja semmoista. Täällä on treenin jälkeinen ruoka. Tosin mä oon syönyt jo vähän sen tästä, mutta siellä on pastaa ja sitten tommosta vuolukanaa ja sitten kasviksia. Nyt me tultiin Sokokselle hakemaan jotain Eemelin postilähetystä. Mä en tiedä missä täällä tää on. Eemelille tulee hajusuola. Sos. Me tultiin Sokokselta ja nyt me lähdetään tästä Lidliin hakee Eemelille chicken and rice. Ruokaa. Se tekee tänään ruuat, paitsi että mä teen ne. Sillä on vähän stressaantunut olla, väsynyt olla. Täällä on proteiinisheikki nyt huomana. Välipalaa. Tosiaan huomenta vaan kaikille. Nyt on jo seuraava päivä eli tiistai. Mä oon täällä heräillyt 12:30 aikaan ja söin tossa aamupalaa ja semmoista. Ja sit mulla oli tämmönen energiajuoma täällä mukana. Mutta tää ei oo yhtä hyvä kuin nukko, valitettavasti. Tosiaan mä ajattelin, että mä jatkan tää vlogia vielä tänään, koska muuten tästä videosta tulisi ehkä vähän lyhyt. Saatte nähdä vielä pikkupätkiä tästä päivästä. Elikkä tää seuraava osuus tästä videosta on otettu kaupallisessa yhteistyössä Lifto NY:n kanssa. Lifto NY on semmoinen nuorisoyritys, joka painattaa kaikki erilaisia vaatteita esimerkiksi yrityksille tai ihan yksityishenkilöille. Halusin teettää itselleni semmoisen oman merchin siellä ja mä voisin nyt vähän esitellä, että minkälainen tää on. No niin, eli Eemeli kuvaa tän. Eli tässä edessä on tämmönen fitness logo. Aika hieno. Ja sitten täällä takana on tällainen Masunomi-teksti. Niin jos haluatte tämmöset, niin käykää Lifto NY:n verkkosivuilla. Siellä on semmoinen oma kohta, semmoinen Hiltsu merch. Niin, niin sieltä löytyy tämmöisiä huppareina ja teepaitoja. Let's go! Me voidaan tehdä myös Muscle Daddy semmoset. Mm. Sitten Eemeli voisi ottaa semmoitteen. Sitten kun mulla on lihaksi. Kommentoikaa, jos haluatte semmosen Muscle Daddy merchin. Mä voin tehdä myös semmoitteen. Se olisi hieno. Vaikka kyllä pojatkin voi käyttää sitä Muscle Mommy merch. Mulla on tästä M-koko tästä T-paidasta. Mulla ei sitä hupparia vielä ole, mutta saan sen aika pian. Mutta sitten tosiaan mä laitan vaikka niiden verkkosivuille niin linkin tohon alle tonne kuvaukseen, niin voitte sieltä painaa ja käydä katsomassa. Jos haluatte ostaa tää mun merchia, niin sieltä saa sitten. Niin käykää tsekkaa se linkki. Nyt mä lähden. Oi, oi, oi. Nyt siellä tulee ikävä, kun mä joudun lähteä. Olen tästä kävelemässä nyt bussipysäkiltä kotiin päin ja semmoista. En oikein tiedä, mitä mä tuun tekemään tämän loppuillan, mutta ainakin olisi vielä lenkki tiedossa. Iltalenkki ja pose ja sitten pitää tehdä ruokaa ja sitten mä varmaan editoin taas. Välipalaa, eli tuttu ja turvallinen proteiinijuoma. Sitten täällä on cashew-pähkinöitä. En hirveämmin mun kisadietistä puhunutkaan tänne YouTuben puolelle, mutta semmoisen hauskan niin voin kertoa, että tai niin kuin mikä on ollut outoa, niin 7. viikko käynnissä nyt kisapreppiä. Eikä oo kyllä silleen tuntunut, niin kun, ei oo tuntunut nälkä. Aerobiset ei oo ollut mitenkään silleen niin kun vaikeata tehdä, tai tietenkin mä oon puskenut itteni niissä, mutta se ei oo ollut silleen niin kun,
vastenmielistä. Se on siis tosi hyvä juttu, että vielä ei tunnu, että ruokamäärät on liian pienet, koska vielä tässä on niitä kyllä aika monta viikkoa jäljellä sinne kisoihin, niin hyvä, ettei vielä iskenyt nälkä. Ja sitten lähden tekemään viikon ekaa aerobista ja sitten tuun tekemään vielä poseja vähän sen ja semmoista. Mutta nyt mä syön ja editoin. Ja... mä tulin kauppaan tässä samalla kun teen lenkkiä, niin on kivasti tässä matkan varrella, niin pystyy tulla ostaa tarpeellisia juttuja. Nyt otetaan jouluna, koska joulu on tulossa. Nam. Oliver pelaa täällä GTA:ta. Ei, mitä tää on? Fortnite. Tai niin kuin, tää on kyllä pujo, eli bullet journal. Oli tämmönen päiväkirja ja kalenterin sekoitus, mutta kumminkin suunnittelin vähän loppuviikkoa tohon. Voisinkin näyttää teille, miltä tämmönen täysi viikko näyttää. Tai et niin kuin, miltä se näyttää, kun se on täytetty, mutta tää on nyt vielä ihan tyhjä. Mut joo, täyttelen tonne parit jutut ja sitten menen pesee meikit ja sitten mä menen nukkuun. Yeah.